Nappa Chuki. It's a party in a can. Chuki is so fun and fruity. You'll be dancing in the sand. Chuki make you really kooky. Chuki make you manly man. Chuki, woo! Chuki. Ah, it's a party in a can. Man, mine's busted. Tuntuuko joskus siltä, että on pakko nostaa jalat ylös? Se saattaa olla oire pinnallisista laskimovaivoista. Oireilu voi olla turvotusta ja väsymyksen tunnetta jaloissa. Liikunta auttaa vaivoihin, mutta niiden hoitoon on myös lääke. Hirudoid Forte. Hirudoid Fortea levitetään jalkojen iholle. Hirudoid Forte estää pinnallisten hyytymien muodostumista ja liuottaa jo syntyneitä tukoksia. Hirudoid Forte. Vapauta jalkasi. Tulenpolttoa koskevissa kuvauksissa mainitaan, että kaikkien kyläläisten oli tultava valkealle ja tuotava jotakin poltettavaa. Risukarhet ja muut vanhat työkalut symboloivat yhteisön voimaa ja keskinäistä riippuvuutta. Tuli merkitsi uutta elinvoimaa, joka voitiin tuhkana viedä kotiin kasvimaille. Enemmän elämyksiä lomalla. Varaa ajoissa matkatoimistosta tai Siljalta. Mikään ei virkistä mieltäsi niin kuin Solero. Eksoottista hedelmää ja kermaisen täyteläistä vaniljajäätelöä. Solero virkistää mielen. Etkö jaksa enää katsella vanhaa televisiotasi? Hanki Teknisiltä kotimainen Finlux. Se hivelee silmiäsi ja sen ääni hivelee korviasi. Heräsitkö? Totta kai. Tekniset. Tyttö hellä ja sievä, suukon antanut ois. Kyyti loikaten vievä, sinut kiskaisi pois. Tällainen on suomalainen mies. Luonnossa. Ja ei kun nauttima. I basically won't see any change. I mean, the only difference will be that I'll be getting money which looks different and has a different name. And I'll keep a couple of notes in my back pocket for old time's sake. Well, euro punt. As long as I've got the work, then I'm happy. Kyllähän se alusto euron tulo tuntui vähän ouvolle, mutta sit mä älysin, että ei se mitään eroa. Esimerkiksi palkat ja eläkkeet. Ei tässä raha-arvo olla mihinkään muuttamassa. Samahan sitä sua kuin ennenne. Juhannuksen Jyrätin rockfestivaali Kauhajoella. Mukana Dream Theater, Pantera, Slayer, Apulanta, Don Juanot, Stratovarius sekä vuoden kreiseen comeback show Sleepy Sleepers. Osta lippusi heti. Rummirock! Tekniset Tarvainen. Kokkolassa totta kai. Tule näin ja koe koko perheen juhannusjuhlat. Radalla Suomen parhaat hevoset ja lavalla kotimaiset huippuartistit. Suvion suuravit ja juhannusvalvojaiset juhannusaattona Seinäjoella. Destruction can be quite vulnerable, you know. Why are you telling me that now? In case you were planning on taking advantage of me.
What if I was? I tell you to go right ahead.